Paikallistelevision tehokas toiminta takaa monipuolisen ohjelma-annin päivän tapahtumista. Seuraa päivittäisiä tapahtumia tuoreena. Ohjelmat ovat aina yllätyksiä täynnä. Paikalliset ja alueelliset tapahtumat tulevat päivittäin ja ne ovat television tehokasta toimintaa vuorokauden eri aikoina, vedessä, ilmassa, kesällä, talvella. Tapahtumat kertoo Lapin maakuntakanava. Hyvää lauantai-iltaa teille kaikille ja tervetuloa jälleen seuraamme. Tänään Lapin urheiluopistolla vietettiin Lapin Lukko ry:n 35-vuotisjuhlatilaisuutta, jossa Lapin Lukon puheenjohtaja Esa Peltonen toivotti kaikki vieraat ja onnittelijat tervetulleiksi. Esa Peltonen tuo haastattelussaan julki muun muassa sen, mikä on tämänhetkinen tilanne Lapin Lukossa ja miltä tämän urheiluseuran tulevaisuus näyttää. Esitämme myöskin karatemiesten taidoista ja myös Taipumattomat nimisen tyttöryhmän voimisteluesityksen. Hyvää iltaa, hyvät katsojat, ja täältä Lapin urheiluopistolta täällä Lapin Lukko, Rovaniemen suurin urheiluseura, on tänään viettänyt 35-vuotisen juhliaan. Lapin Lukon johdossa seuran puheenjohtaja, onneksi olkoon. Kiitoksia. Esa Peltonen, sinä olet 2 vuotta ollut nyt Lapin Lukon seuran puheenjohtajana. Kysytään heti tämmöinen henkilökohtainen. Miltä tuntuu, kun seura täyttää 35 vuotta? Tuntuu mukavalta. Aina urheiluseurassa on paikallaan pysähtyä välillä viettämään juhlia ja muistella menneitä ja palkita niitä monia vapaaehtoisia, jotka osallistuvat urheiluseuran työhön ja sitä vievät eteenpäin. Voittajat ovat dopingsaasteen tuote. Häviö tuo turhautujen kansalaisia. Olympiavoittolla arvioittelun